Elinä. Me laitetaan vaikka sipuliksi. Joo, kaikki on ihan sipuliksi mennyt. No sipuliksi. No sipuli sitten. Miten ois sipuli? What is this place? I need to find a way out of here. Okei, mä en tykkää enää. Mä olin ihan innoissani ennen kuin mä pääsin pelaamaan. Mutta miksi? Mutta hyvät ihmiset, olemme backroomsissa tällä hetkellä juoksemassa. Noin, niin katsotaas. Mitäs täällä? Laa, kuku. Jos tänne. Tikkaat! Tikkaat! Jipii! Mä en tykkää. Täällä on hirviö. Mä en tiedä missä se on. Onks täällä edes hirviötä? Jos täällä on hirviö ja se tulee nyt tänne, niin I swear to god. Mä tuun tappamaan tän pelin tekijät, jos täällä on hirviö heti level 1. Mitä täällä? Kii! Siellä on avain. Otetaan se. Sori. Vähän tuli röhkintää. Mutta varokaa, mä en oo porsas, mä oon sipuli. Pääsääk! Täällä voi tehdä näin. Mä kaadun! Mä melkein kaaduin. Ei oo hyvä. Mä en tykkää tästä pelistä yhtään. Mä vaan sanon sen, että jos tää video saa jotain tarpeeksi tykkäyksiä, niin tulee uusi video tästä pelistä, koska miksi? Ei. Ovi? Näin nopeesti. Jumalauta. Ei helvetti. Mä oon varmaan kusessa paskassa tällä hetkellä. Olipa muuten hei nopeesti toi ensimmäinen kerros. Jos tää ei tallena, niin I swear, mä en tuu pelaa tätä. Miten tässä pelissä pääsee eteenpäin? Sipulilla on tänään pahat mielessään. Täällä. Tänne päin. Uskoisin. Oho. Tänne! Tää on nopeeta. Onks tää peli näin lyhyt? Okei, tää peli on aika lyhyt peli, koska mä oon kohta läpäissyt tän pelin 100%. Uskoisin näin. Mä just luulin, että mä näin jotakin. Okei, mä menen. Pimeyteen siis. Hei, missä mä oon? Check everyone. Either don't trust them. Mikä? Hyi. Eli siis kokeillaan miten tässä niinku näytetään ID. Eiks mä oon multiplayerissa? Tai multiplayerissa ei tarvitse. Uskoisin näin. Mitä mä tein? Mitä mä tein? Mä painoin East. Okei. East. Avataan inventory. Mitä täällä? Ova avi. Almonavater. Almonavatero. Lyssä. Vähän häirittävä paikka sulle. Mä otan sut pois sitten. Mä en tiedä, että näissä paikoissa on jotain. Ainakin vettä löytyy.
Sori, röhkin tää vaan. Sori. Mun pitäis varmaan lopettaa. Mulla on joku possuaddiktio. Mä tykkään kaikista eläimistä. Mä oon kunnon eläinrakas. Hei, mitä täällä? Oota, pitäis näitä laittaa pois? Oi jo. Mä haluan mieluummin ton flashlightin tuohon kätteen ja laitan sut sinne. Mä haluan flashlightin kättä. Siinä, flashlight. Tosta avataan ovi. Kuuluuks nää johonkin? Oota, punainen, sininen, keltainen. Okei, punainen, sininen, keltainen. Punainen, sininen, keltainen. Punainen, sininen, keltainen. Sori jos hoin. Mä muistan paremmin. Punainen, sininen. Punainen, sininen, keltainen. Noniin, muistuu. Voiko ne muuttaa muuten hei järjestystään? Punainen. Joku punainen, sininen. Punainen, sininen, keltainen. Se oli se. Okei. Tää mennään ykkösen. Mennään kakkosen. Tää on helppo peli. Hehe. Kunnes mä katsoin tutorialit. Hehehe. Mä en kattonut niin pitkälle, että tässä näkyy jotain hirviöitä. Mulla siis ei oo mitään hajua. Onko tässä pelissä hirviöitä? Kuku. Mikä tää on? Tää näyttää kivalta. Saanko mä kattoo? Se on varmaan joku ei-tupakoimislappu. Okay. Mä en mene tota kautta. Mä en enää muista mitä siinä lapussa sanottiin. Mä voin sanoa, että jos täällä jotakin on. Eiks mä toi? En nähnyt. Tuleeko tässä semmosia skenejä? Tiedätte kyllä varmaan. Näitä siis voi avata F:llä. Avain. Mä haluan ton. Kiitos. Sanon minne. Täällä on avaimia. Uusi flashlighti. Otetaan se. Kiitos. Mä voin sanoa sen, että tää peli on oikeesti ahistava. Ottaa sydänkohtauksen varmaan mulle. Vaikka en ole niin vanha. Mä voin sanoa sen, että on! Mikä tuo? Pääseks tähän? Mikä vitsi olet? Herra, kuka olet? Oletko yksi meistä? En näe meissä samanlaisuutta. Kuka oot? Hyi. Toi on. Sori nyt mutta tää on vähän ällöttävän näköinen olento. Tapera vaan. Mä taidan sillä välillä lähteä ehkä tästä huoneesta. Sillä on ilmeisesti silmiä takapuolessa. Heippa. Okei. Tässä pelissä on siis hirviöitä. Ovi auki. Ovi kiinni. Tossa. Almon vateria. Onko täällä mitään muuta? Lisää Almona Vateroa. Okei, mä kutsun tästä lähtien Almona Vateria Almona Vateroksi. Nakaa vaan kommenteissa, jos ärsyttää. Ovi auki. Ovikin. Mä menen tänne. Mä sanon ovi auki. Kuku. Ei oo ketään. Nää ei oo kivaa huoneita. Outo. Mä juoksen taas. Paniikki. Mikä tää on? Mä taidan haistaa sen kakan. Haisee. Pähkinältä. Miksi tää haisee pähkinältä? Tää on hirveä.
Hilviö on varmaan syönyt pähkinävoidetta. Ovi kiinni. Mitä täällä? Kukulyr. Shash! Mä katsoin, että siinä oli Almond Water. Missä? Shash! Sieltä se tulee! Ovi kiinni! Ei! Älä tule. Mä menen tänne. Pääsen sitten. En pääse. Minne sä menit? Hyi. Hei, shush! Sä voi kuulla meidät. Kuku! Sä näki mut. Hello! Hei buddy! Mikä tuo on? Todella mystinen olento. Pystyykö näitä koskea? Ei pysty. Hei kuku. Ei siis mennä sinne. Hyi! Älä tule! Hyi! Ei oo hienon näköinen olentokaan. Mitä helekattia oikeesti? Se on kaukana meistä. Sniki, sniki. Ovi kiinni. Lisää. Flashlightteja. Onko lisää? Missä on lisää? Onko täällä lisää? Täällä ei ole mitään. Avaimet. Näihin pitää laittaa avaimet ihan varmana. Mulla ei lisää. Shush. Ei hirveä olla missä vaan. Ennen kuin sä huomaa, meidät ovi kiinni. Onks toi Mä nimeä tos Skinwalkeriksi. Koska siinä sanottiin lapussa, että älä luota kenenkään. Aivan varmana Skinwalkeri. Ilmiselvä Skinwalkeri. Mene peuran sisään. Sä joku muu elämä, älä minun. Peuran sisään. Tiedätkö mikä eläin on peura? Alright. Koko. Ei. Saa. Tuhma! Mä menen ehkä kauemmas tosta. Ja mä pääsen pois tästä levelistä. Kaapissa. Vastaus. Aika kiiltävä kaappi. Herra, oletko jumissa? Herra, oletko jumissa? Sä kävelet samaa. Ehkä hän ei ole jumissa. Onko hän jumissa? Zip! Mä voin zoomata. Mulla on Mulla on ihan erilaiset jutut. Ei, minne olette menossa, herra? Pitäisikö mun kokeilla päästä tonne? Toi menee tonne. Mennään kohta.
Tänana, nanana, nana. Ugly. Ugly man is coming. Kukkuluru. Tervetuloa kylään! Onpas tuo hauska huulata tuota taas noin. No, ei taas. Oletko siellä? En mä uskalla vielä aukassa. Ringingaanga, ringingaanga, ringinanaana, kosmikruppi, kosmobanan, eikös, mikä? Herra, hyvästi! Voi paska! Umpikuja! Mä kuolen tolle. Holy fuck! Kuku. Ei vit. Alright. Mennään pitää kunnon nyrkkitappelu sen kanssa. Tuu tänne! Okei, missä mun toinen käsi on? Mä näen vaan mun toisen käden. Okei. Hello! Kukuluru, mä tuun vetää sua turpaa. Häh? Miltä se kuulostaa? Et mä vedänkin sua turpaa. Turpasaunat sinulle, eikä minulle. Kukkuu. Et näytä ystävälliseltä, herra. Kävelet siinä noin sivistyneesti. Mä oon sivistyneempi. Mä kävelen sua vastaan. Kuule, tuu tänne, annetaan kunnon nyrkkitappelu. Vanhaa kunnon nyrkkitappelu. Eli se ei ollut tuolla, on toisella puolella. Okei, jep. Musta tuntuu, että se näki mut. Tää episodi oli tältä erää tässä. Mä kuolin taas. Tää episodi oli tältä erää siis tässä. Hei. Ensin pitää liivata jotenkin hyvästi.